Hansu huomenna Väriareenalle saapuu IFK Mariehamn. Millainen joukko on vastassa? No, sanotaanko, että yllätys valmis, että Mariehamn on aina paha vastus ja taistelee tietyllä tavalla olemassaolostaan, että tarvii pisteitä, niin kyllä me saadaan taas täyspäivätyö tehdä ja kyllä meidän pitää olla aggressiivisia ja pistää paras esitys niin sanotusti pystyy. Niin, viime kerralla vieraissa IFK kaatui 2-0-2. Onko siitä hyötyä vaan haittaa, että viime kerralla ollaan voittu? No ei siitä nyt varmaan mitään haittaa, siitä on niin pitkä aika jo, että mutta tietysti jonkinlaista informaatiota jo silloin saatiin Mariehaminasta, mutta varmasti tulee eri peli. Mariehaminalla muistaakseni jokunen uusi pelaajakin siihen tullut, mutta en mä usko, että se vaikuttaa tähän peliin hirveästi. Et kyllä meidän pitää niin kuin ladata itsemme uudestaan tähän peliin ja edelliset pelit on unohdettu ja täys fokus vaan niin kuin aina tähän seuraavaan. Niin, puhutaan vielä tuosta, että vastustaja tarvitsee jo kipeästi pisteitä. No, tarkoittaako se sitä, että tehdään riskitaso on korkea? En mä usko, että se riskitaso on, että se voi olla, että varsinkin kun pelaa vieraskentällä, että se voi olla hyvinkin puolustusvoittoinen taktiikka. Että se jää nähtäväksi sitten, kun peli alkaa, mutta meillä on aika lailla tuttu pelisuunnitelma, että oma peli on aika lailla keskiössä ja se on se tärkein asia, että mutta Mariehamn on, niin kuin mä sanoin, että se on pirun dynaaminen ja hyökkää tosi nopeasti. Hyökkää tosi nopeasti ja kyllä meidän hyvin paljon varmasti sama peli luonne voi olla kuin edellisessä pelissä IFK:ta vastaan, että hyvinkin matalalla voivat puolustaa, mutta he on varmasti vaarallisempia vastahyökkäyksessä kuin IFK. No mikäs joukkueen tilanne tällä hetkellä on, että tuossa pikku juhannusloma oli välissä, onko kaikki kunnossa? Kaikki on kunnossa, että siellä on muutama poissaolo, mutta ei mitään dramaattista, mutta että aika lailla normaalia joukkueen arkea mennään ja kuumat olosuhteethan tässä on ollut koko ajan treenata, että sinänsä niin energiaa tarvitaan ja pitää hoitaa tämä valmistautuminen hyvin, että ollaan huomenna vireessä. Ja puhutaan vähän ehkä Suomen Cupista viikon päästä, tai reilun viikon päästä uudestaan sitten Mariehamn vastassa, sillä kertaa vieraskentällä. Vaikuttaako se mitenkään? Ei se vaikuta, että peli kerrallaan, että meillä on tässä vielä käydään Lahdessa tässä välillä ja meillä on aika raskaita hetkiäkin tässä, että pitää niin kuin tavallaan pelaajien fokus pitää olla hyvä ja kaikkien pitää olla käytettävissä, kaikkien pitää olla valmiina pelaamaan ja paljon tulee nyt tässä pelejä ennen pientä taukoa. Etetään vielä loppuun kyssäri, vähän europeleihin mennään jo, eli joko Pohjois-Irlantiin tai Färsaarille ollaan lähdössä. Haluatko kommentoida sitä mitenkään tässä kohtaa? No ei sen kummempaa, että semmoinen sanotaanko, että ihan jos nyt Euroopassa voi tulla hyvä arpa, niin oli ihan matkustuksenkin puolesta ihan ok arpa ja semmoiset selkeitä futista pelaavat vastustajat, että tiedetään aika lailla jo nyt, että mitä tulee, mutta se jää sitten tietysti nähtäväksi, että Euroopelit on aina oma tarina ja siinä on semmoinen ekstra lataus vielä, mutta toivotaan, että me tullaan niin kuin hyvässä vireessä sitten niihin europeleihin, että tämä liiga on kuitenkin aina parasta valmistautumista europeleihin. Kiitos Ansu. Kiitti. Johnny, tomorrow game against IFK Mariehamn. What are your first thoughts about the enemy? IFK is probably going to make it hard for us tomorrow. We also had problems in Mariehamn in the first half to create a lot of chances, so we have to be really focused tomorrow and play our best game, otherwise it's going to be hard against everybody in this league. We can expect them to be more defensive and try to counter-attack fast. What is that kind of game for the goalkeeper? It's probably the hardest games for a keeper. It depends on how many chances we give them, of course, but mostly you have maybe nothing to do for 40, 50 minutes and then suddenly you have the chance against you and you have to be focused. So the defenders and also me, we have to be sharp every minute and ready for the counters. Yeah, we spoke about that. I enjoy having the ball, of course, but I think it would be better for us to keep the ball higher up the field and be more dangerous in there, but it also helps us to give the space to the higher players if we sometimes rotate the ball back. Yeah, thank you and good luck tomorrow. Thank you.